Alaska for boarding. Kesenggol Caravan to the flight to Palangkaraya. Approximately will be 1 hour. Please fasten your seatbelt and expect and also breathing card level in the pocket in front of you. Kaakkois-Aasiassa Borneon saarella elää huima monimuotoisuus. Maailman kolmanneksi suurimmalla saarella elää noin 6% maailman kaikista lajeista. Viimeisen 10 vuoden aikana on löytynyt lähes 400 uutta lajia. Saaren ydinosa, Borneon sydän, on vedenlähde 14 saaren 20 suurimmasta joesta ja tunnetaan myös alkuperäisheimojen Dayak-kansojen sydänmaana. Borneon sydän suojeluohjelma sijoittuu saaren ydinosaan. Sitä hallitsee Indonesian, Malesian ja Brunein valtiot. Suojeluohjelman tavoitteena on vuoteen 2020 mennessä suojella ja muodostaa noin 24 miljoonan hehtaarin kokoinen maisemamosaiikki, joka koostuu eri tasoin suojelluista alueista, kestävästi hoidetuista käytävistä ja metsäpuskureista. On tehty täällä tutkimuksia siitä, että kuinka monimuotoisuus palaa tämmöisille hakatulle alueille, niin 30 vuodessa saattaa palata se monimuotoisuus, mutta se metsä ei ole samanlaista. WWF Suomen hankealue Muller-Svaner kattaa noin 900 000 hehtaaria ja on elintärkeä linkki kolmen olemassa olevan suojelualueen välillä. Projektialueella elää monia uhanalaisia eläimiä, kuten orankeja. Yli 600 000 hehtaarin kokoinen neitseellinen ydinalue on tarkoitus saada suojeltua luonnon monimuotoisuuden ja paikallisten elintapojen turvaamiseksi. Sademetsän suojelu on tehokas tapa hillitä ilmastonmuutosta. Suojelu toteutetaan yhdessä paikallisten yhteisöjen, viranomaisten ja muiden sidosryhmien kanssa. This is one of the endangered species of the timber. This is ironwood. Or in the Latin is the Eucideroxylon suageri. Suojelualueen reunoilla asuvien yhteisöjen elinkeinoja monipuolistetaan, jotta heidän elintasonsa nousee ja metsiä ei tarvitsisi kaataa. WWF auttaa paikallisia auttamaan itseään, eli tukee ja neuvoo, kuinka asukkaat saavuttavat itsemäärittelemänsä tavoitteet. Yhteisöt haluavat kehittää muun muassa rottingin jalostusta, käsityötaitoja ja pienyrittäjyyttä. Muller-Svanerin metsät ovat eräät parhaiten säilyneet sademetsät Borneolla. Ne ovat kuitenkin jatkuvan uhan alla vastuuttoman metsänhoidon ja kaivostoiminnan ympäröidessä aarnimetsää. Alue ei säily, ellei metsänhoitotapoja saada muutettua vastuullisiksi. Siksi WWF kannustaa alueella toimivia metsäyhtiöitä kohti FSC-sertifikaattia. Suojelemalla ja turvaamalla Borneon metsien kestävän käytön, WWF estää trooppista metsäkatoa, suojelee uhanalaisia lajeja, hillitsee ilmastonmuutosta ja auttaa paikallisia säilyttämään elintapansa ja kulttuurinsa sademetsien keskellä.